Jossain on ovenkahva. Se on täällä, tämän lipan alla. Aha, pientä laittoa se vaatii, vihjaisee Risto Paunonen kaikille mahdollisille ostajakandidaateille ennen iltapäivän suurta finaalia Lahden klassikkoajoneuvonäyttelyssä. Ferrari Testarossa on ollut huoltamatta vuosia, katsastettukin viimeksi ties milloin. Se on seissyt pitkään keräilijän varastossa, mittarissakin on vain 22 000 kilometriä. Mutta kone käy. Uskotko, että lähdet tänään Ferraria köyhempänä kotiin, mutta rahapussi pulollaan? Uskon. Testarossa, eli punapää, nimihän tulee punaiseksi maalatusta sylinterin kansista. Puoli kolmen aikaan kaikki on valmista ja Suomen autokeräilijöiden kermapaikalla. Huippunopeus 310 kilometriä tunnissa. Aivan oikein. Testarossan tietävät kaikki, jos ei muuta, niin 80-luvun lopun Miami Vice-televisiosarjasta. Auto ei ole erityisen harvinainen, ei edes erityisen kallis. Kaupan niitä ei kuitenkaan juuri ole, ei ainakaan näillä kilometreillä. 50 000 lähdetään, pikkuraha. Tulee jo 66 ajatu, tulee jo 68. Kaikki käy lopulta todella nopeasti, nuija kolahtaa kohdassa 72 000. Muut nuolevat näppejään, autokauppias Bernard kaivaa kuvetta. Joo, tämä ei ole pelkkä Ferrari, tämä on Ferrari Testarossa ja se on Ferrari 80-luvun ikoni. Ja minun mielestä tämä tulee olla erittäin mielenkiintoinen auton 50 vuotta kuluttua. Auton uusi omistaja myi Ferrareita 90-luvun alussa. Tämäkin auto on alun perin hänen myymänsä.